englantilaisen Moneybookers nettipankin kautta ja sitten tähän Wincapitan Winclubiin. Tämä rahansiirtovaihe ei ole sijoitustoimintaa ollenkaan, ja siihenkin palaan vielä myöhemmin. Tässä vaiheessa ei tehdä vielä mitään sijoituksia. Tämä on puhdasta pankkien välistä rahansiirtoa, rahaliikennettä. Tämän esitesarjan ohella on ollut toisia esitesarjoja, jossa tämä sama asia on toistettu. Tässä on toinen sarja, jossa tämä sama asia on toistettu. Eli Winclub tarjoaa henkilöille valuuttakaupan signaalijärjestelmää ja automatisoitua valuuttakauppajärjestelmää. Ei mitään valuuttakaupan käyntiä jäsenten rahoilla. Puhutaan myös siitä, että jäsenet voivat sponsoroida uusia jäseniä Winclubiin, Wincapitaan, ja näin on tapahtunutkin, mutta kun tässä jatkuvasti on tiedotuksessa esiintynyt myös sana pyramidi, mitään pyramidia tässä ei ole ollut. En tiedä sitten ihan tarkkaa määritelmää, ei koko pyramidisanalle näissä yhteyksissä edes ole, mutta tarkoitan tällä sitä, että kukaan klubin jäsenistä, vanha tai uusi, ei ole saanut mitään suoraa rahasuoritusta uuden jäsenen rahoista, niin kuin joissakin pyramideissa tapahtuu. Klubi on maksanut jäsenhankinnasta 200 € palkkion tälle henkilölle, joka on uuden jäsenen hankkinut. Se on siinä kaikki. Se on siis ainoa, mikä on suoraan palkittu. Myöhemmässä vaiheessa on tuotoista maksettu meille suosittelijoille provisioita, mutta pyramidirakenne tästä puuttuu silti. Sitä ei ole näkynyt missään niissä yhteyksissä, joita minä olen tutkinut. Nämä muut slaidit ovat saman sisältöisiä. Tässä oli vain 2 sarjasta. Niitä olen nähnyt muutamia. Sama sisältö jatkuvasti. On luvattu tällainen ohjelmisto ja sitten että tämmöinen valuuttakauppa-ohjelmisto tarjotaan jäsenille käytettäväksi. Sitten vasta klubin toiminnan aikana on tapahtunut muuta. Eli tässä alkuvaiheessa ei ole näkyvissä mitään sellaista, joka olisi katsottava rikolliseksi. Ihan tällaisilla pelkistetyillä kuvioilla haluan sitten kuvata sitä, mitä tapahtuu, kun jäsen liittyy. Eli jäsen lähettää aluksi jäsenanomuksen Wincapitaan ja saa sieltä, tämä kaikki muuten tapahtuu netin kautta. Ja saa sitten Wincapitalta hyväksymisilmoituksen ja myöskin oman sijoitustilinsä käyttötunnuksen. Tähän vaiheeseen sponsorin toiminta lakkaa. Sponsori ei sen jälkeen liity jäsenen toimintaan millään tavalla. Ja jäsenellä ei ole mitään pakkoa tehdä mitään sijoituksia, mutta jäsenen täytyy toki maksaa jäsenmaksunsa. Mutta kun se jäsen on hyväksytty, niin tämä Wincapita avaa jäsenelle pankkitilin tässä nettipankissa. Ja tämä Wincapita on tämmöinen klubinimike. Sen taustalla on toiminut panamalainen Panaman rekisteröity Worldwide Investment Company-niminen yhtiö. Ja se on nimenomaan sitten tämän yhtiön hallinnoimalla tilillä, jolle jäsenen tunnuksilla varattu oma tili on sijoitettu. Sen jälkeen kun tämä on tehty, niin jäsenen täytyy maksaa jäsenmaksu. Jäsenmaksu on verraten suuri, ei kuitenkaan tässä maailmassa mitenkään poikkeuksellinen. Se on ollut 3 000 €. Siinä on 1 000 € osuus jäsenmaksuna klubille. Se tarkoittaa koko jäsenen henkilökohtaisten nettoyrittäjän aikaansaamista ja ylläpitämistä. Ja se tarkoittaa 1 000 € käyttömaksua tästä Wincapitan tarjoamasta FX Trading Signal valuuttakauppajärjestelmästä. 3 000 € itse asiassa ei ole oikeastaan maksua, mutta se on kuitenkin edellytetty. Se on mennyt suoraan jäsenen omalle tilille Wincapitassa täysin jäsenen oman päätöksen varassa käytettäväksi.
Jotta jäsen voi tämän jäsenmaksunsa hoitaa, hänen piti avata pankkitili Nordeassa, taikka joku on tehnyt sen myös muissa pankeissa, Sammossa ilmeisesti. Ja kuitenkin Nordea oli välttämätön linkki tässä, koska Nordealla oli suora linjayhteys Moneybokersiin ja muutkin pankit sitten kuitenkin lähettivät Nordean kautta varoja, jos tällaisia tilejä avattiin muissa pankeissa. Eli sitten kun tämä pankkitili Suomessa oli saatu selväksi, Nordean konttorissa suoraan oli jaettavissa kaavakkeet, jonka perusteella jäsen voi avata tällaisen pankkitilin täällä Moneybokers nettipankissa. Ja tämä nettipankki vaatii aika tarkat selvitykset siitä, että se tämän tilin avaa. Sinne pitää lähettää passikopiot ja omien sähkölaskujen kopioita ja ynnä muuta, jotka identifioi jäsenen. Niin kuin vähän saman tapaan kuin luottokorttihakemuksissa. Kun tämä on saatu sitten avattua tämän pankkitili, niin mä haluan vielä korostaa, että tämä harmaa alue on siis sitä, johon Wincapitalla ei ole mitään osuutta. Tämä on puhtaasti rahaliikennettä jäsenen avulla, joka se on voinut tehdä, ja varmasti monet erittäinkin lukuiset ihmiset on tehnyt tämän täysin Wincapitasta riippumatta. Mutta tämä olisi tekninen väline, jolla päästään eteenpäin. Ja sitten tulee tämä rahojen siirtovaihe, jolloin jäsen siirtää tässä punaisella näkyvillä nuolilla ensin Nordeasta nettipankkiin, Moneybokersiin ja sitten sieltä edelleen tänne Wincapitan sijoitustilille, VVI:n tilille varoja niillä tunnuksilla käytettäväksi, jotka jäsen siis jäsenyytensä yhteydessä klubilta sai. Tähän saakka on puhuttu vieläkin täysin, kaikki on pelkkää rahaliikennettä. Jäsenellä oli 2 tiliä siellä Wincapitan puitteissa, sijoitustili ja osuustili. Ne selviää, mikä oli niiden ero hetken päästä. Mutta periaatteessa varat olivat koska tahansa palautettavissa. Niin sieltä Wincapitan tileiltä kuin Moneybokersista. Ja moni jäsen jopa teki sen, että he kokeilivat, että nämä pelaavat, nämä rahan siirtoyhteydet. Eli pistivät rahaa sinne sisään ja kokeilivat toimielessä, tuleeko se myös takaisin. Näin sivujen sulkeutumiseen saakka kukaan ei ole valittanut, että tässä suhteessa olisi ollut jotain ongelmaa. Silloin kun rahaa siirretään Wincapitasta takaisin Moneybokersiin, kaikki tapahtui nettiyhteydellä, mutta Moneybokers lähetti silloin aina tällaisen ilmoituksen, näkyy ehkä vähän huonosti, otetaan tähän vähän suurempana, jossa Moneybokers ilmoittaa jäsenelle, että you got cash, että on tullut rahaa, ja se on silloin saapunut sitä Wincapitan tililtä jäsenen omalle tilille Moneybokersissa. Kaikki nämä rahaliikenteet toimivat ilman mitään ongelmia. Kun jäseniä sitten tuli lisää, niin mä oon piirtänyt tähän näitä nuolia sen takia paljon, että nämä toimivat molempiin suuntiin ja täysin toisistaan riippumatta. Eli tässä suhteessa ei ole ollut mitään ongelmia. Kaikki tämä on rahaliikenne. Tähän saakka tultaessa jäsen ei ole tehnyt vielä mitään sijoituspäätöksiä. Hän on saanut käyttöoikeudet, maksanut jäsenmaksunsa ja siirtänyt 1 000 euroa tilille, mutta ei vielä mitään sijoituspäätöksiä. Poliisin käsitys asiasta, mä palaan myöhemmin tarkemmin siihen, poliisin käsitys asiasta on tällainen. Moneybokersista varat on siirretty Hannu Kailajärven tilille. Ja sitten kun on sinne siirretty, niin sitten poliisi väittää, että rahoja on siirretty takaisin jäsenten tilille. Jos ajatellaan, että tässä piirroksessa, tässä piirroksessa jäsen 1 olisi niin sanotusti vanha jäsen,